Ja nyt tervetuloa Rita Oinas ja kerrot ilmeisesti meille, että miten tämä teillä Pohjois-Pohjanmaalla IETO-kärkihanke tukee tätä osallistavaa ja turvallista hoitotyötä ja varmaan vähän miten sitten RAI siellä mukana pyörii. Ole hyvä Rita. Joo, kiitoksia ja ilmeisesti tekniikka toimii. Kuulette täällä salissa ja kuulette myöskin siellä etäyhteyksien päässä. Tuossa tosiaankin nämä puitteet on aika huikeat ja hienot ja ainakin istuimet erittäin miellyttävät. Että täällä Pohjois-Pohjanmaalla on tämmöinen slogan tässä sote-uudistuksen myötä lanseerattu, että digi on liki. Ja toivottavasti siellä digisti ollaan myöskin mukavasti ainakin asettauduttu sinne työpöytien ääreen. Ja tiedän myöskin, että täällä on niin kuin huikea joukko asiantuntijoita, pitkää RAI-käyttökokemusta omaavia henkilöitä, mutta että me ollaan koko ajan tätä joukkoa kasvattamassa ja kuulolla on tänään myöskin henkilöitä tai ammattilaisia, jotka ovat tästä kovista kiinnostuneita ja toivottavasti päivä on myöskin heille sitten antoisa. Mä tosiaankin toimin muutosagenttina tässä Pohjois-Pohjanmaalla. Villitsen tätä sote-ammattilaisjoukkoa ja kaikkia muitakin osallisia kehittämään ikäihmisten palveluita ja kaikenikäisten omaishoitoa kaiken kaikkiaan. Ja toimin tosiaankin vuoteen 2018 loppuun saakka, niin kuin tämä kärkihanke on sinne asti suunniteltu. Ja mun työnantaja on tuolla Pohjois-Pohjanmaan liitossa ja toimipaikka löytyy sen myötä sitten tietenkin täältä Oulusta. Mutta tuossa vähän kerronkin Pohjois-Pohjanmaasta kaiken kaikkiaan. Suuri maakunta ja mitä kaikkea sieltä sitten löytyykään. Paljon organisaatioita. Ja kerron tässä tosiaankin tästä IETO-kärkihankkeesta tästä Pohjois-Pohjanmaan näkökulmasta pääasiassa. Ja miten se on integroitu tähän sote-uudistamiseen ja miten me ollaan ajateltu sitten tätä kehittämistyötä viiä nyt sitten eteenpäin yhdessä ja jatkossa. Ja onpa sinne ottanut todellakin muutamia sitten raita, miten pystymme hyödyntämään myöskin kehittämistyössä tätä RAI-tietoa, mikä meillä on tässä sitten tarjolla. Ja muuttuvassa maailmassa tosiaankin eletään ja Anna tuossa mukavasti toivotti tervetuloa Ouluun. Ja vaikka kuinka vetää lyhyt hiasta päällä, niin ei tämä sää tästä kuitenkaan lämpiä. Kaikkea ei pysty vaikuttamaan, mutta toivottavasti meillä on tänään oikein lämminhenkinen ja mukava päivä sitten tämän tiedon äärellä. Mutta lohdutukseksi tiedätte varmaan, että ei se lämpimämpää ole missään muuallakaan. Että monesti ajatellaan, että pohjoisessa on aina kylmää ja se on tänään totta, mutta niin taitaa olla suuressa osassa Suomea muutenkin. Todellakin niin tämän hallituksen kärkihankkeen tavoitteena on saada mittavia uudistuksia aikaan ja tähän maakuntakohtaiseen kehittämistyöhön on satsattu nyt aika valtavasti. Ja tässä kärkihankkeessa tietenkin, tämä on varmaan monille jo hyvinkin tuttu asia, mutta kertailen tässä nyt muutamia perusasioita. Näiden äärellä on hyvä hetki sitten viivähtää. Kehitetään ikäihmisten kotihoitoa ja sitten vahvistetaan kaikenikäisten omaishoitoa. Tarkoituksena on saada sitten tosiaankin yhdenvertaiset, paremmin koordinoinut ja sitten toki myöskin kustannuksia hillitsevät palvelut. Palvelujärjestelmä on kansallisesti arvioituna ollut kovin ja varmaan asiakkaankin näkökulmasta pirstaleinen, vaikea tavoittaa. Ja sitten nämä hyvät käytännöt, ammattilaisten hyvät käytännöt on levinneet liian hitaasti. Mutta alueelliset erot on pysynyt suurina ja se on niin kuin nähtävissä, kun on nykytila-analyysiä tehty, niin täällä meillä myöskin Pohjois-Pohjanmaalla. No mitä sitten osallistava ja turvallinen hoitotyö voisi olla sitten tässä IETO-hankkeessa? Todellakin paneudutaan terveyteen ja toimintakykyyn, eli tosiaankin myöskin RAIn kautta on mahdollista niin kuin tunnistaa iäkkäiden omia voimavaroja, satsata ja kehittää monialaista kuntoutusta. Tänään me kuullaan huikeasti paljon ihan käytännön esimerkkejä täältä meiltä Pohjois-Pohjanmaalta, mutta muualtakin sitten tähän liittyen. Kotiin annettavien palveluiden määrä ja sisältö lähtisi siitä asiakkaan omasta tilanteesta, omista voimavaroista ja tunnistettaisiin myöskin niitä läheisten tarjoamia voimavaroja, osattaisiin niitä hyödyntää.
Tarkoituksena ja tavoitteena tietenkin tunnistetaan myöskin omais- ja perhehoitajien haasteita. Eli mehän arvioidaan sitä omaishoitotilannetta, usein myöskin RAIn kautta, hoidettavien toimintakykyä ja sitä hoidon vaativuutta mitataan. Tarjotaan sitten tietenkin erilaista tukea ja valmennusta omaishoitajille siinä heidän vaativassa työssä. Ja todellakin tästä muutosagenteista meidän tavoitteena ja tehtävänä on ohjata tätä kehittämistyötä näin maakunnallisesta näkökulmasta, rakentaa tämmöistä maakunnallista iäkkäiden yhteensovitettua palvelukokonaisuutta, juurruttaa niitä hyviä käytäntöjä ja todellakin innostaa ja kannustaa niitä muutoksen tekijöitä tähän työhön. Ja tässä keskeistä on tietenkin meillä se, että meillä on riittävää laaja-alaista monenlaista tietoperustaa tämän kehittämisen ohjaamiseksi ja johtamiseksi. Meidän tulee tuntea omaa maakuntamme, sen historiallinen kehitys ja tietenkin nykytilanne. Ja tiedätte, tässä meitä tosiaankin on 19, pääkaupunkiseudulla on oma muutosagentti ja muuten sitten meitä on kuta kaikkia yksi per maakunta. Muodostamme myöskin sitten tämän kehittämisen näkökulmasta tämmöisen yhteisen verkoston ja jaamme niitä hyviä käytäntöjä ja ajatuksia myöskin tässä verkostossa. STM rahoittaa myöskin erillisrahoituksella maakuntia. Ja näitä erillisrahoituksella olevia hankkeita ovat sitten tämmöiset niin sanotut kaapohankkeet, jotka keskittyy tähän asiakas- ja palveluohjaukseen. Niitä on tuolla Pirkanmaan ikäneuvohanke, sitten on Kymenlaakson ikäopastinhanke, sitten on Varsinais-Suomessa tämmöinen kuin Kompassi. Ja näistä saadaan myöskin sitä oppia ja hyviä kokemuksia levitettyä myös muihin maakuntiin. Sitten siellä on näitä toimivan kotihoidon kehittämiseen liittyviä hankkeita. On Pohjois-Karjala Avot-hanke, sitten on Lapissa, meitäkin lähellä täällä toimiva kotihoito Lappiin hanke, Keski-Suomessa sitten tämä kukoistava kotihoitohanke. Omaishoidon kehittämistä koordinoitoi Etelä-Savon maakunta, mutta että kehittämistoimintaa toteutetaan sitten kuitenkin useassa maakunnassa. Ja tosiaankin kaikki muutkin maakunnat saa olla sitten tässä kuulolla ja mukana. Pienempi hanke, tuommoinen asumisen ja hoiva- ja palvelujen yhteensovittaminen toteutetaan tuolta Porvoon kaupungin koordinoimana. Mutta meillä kaikilla muutosagenteilla ja kaikilla maakunnilla on yhteisesti laadittu ja paikallisesti hyväksytty tämmöinen toimintasuunnitelma, joka sisältää sitten niitä kehittämistoimia kaikilla näillä niin kuin osa-alueilla, mihin kärkihanke meitä ohjaa. Tätä IO-kärkihanketta toteutetaan siinä Pohjois-Pohjanmaan sote-uudistuksen, eli puhutaan täällä niin kuin tuttavallisesti jo Popster-hankkeesta, ja ollaan siinä Popster-hankkeen kainalossa käytännössä. Ja todellakin niin tässä Popster-hankkeessa on tietenkin ollut myöskin tarkoituksena kehittää ja rakentaa palveluita siihen niin kuin peruspalveluita vahvistaen ja niin kuin sitten ihmistä ja asukasta lähellä olevan arjen tueksi ja toteuttamiseksi. Tietenkin tässä selvitetään, niin kuin tässä muuttuvassa maailmassa ja lainsäädännössä ollaan, että miten tämä valinnanvapaus tullaan toteuttamaan ja luodaan sitten sille edellytyksiä myöskin. Tavoitteena on myöskin ollut sitten osallistaa laajasti tähän kehittämiseen ja tässä on tehty runsaasti paljon niin kuin yhteistyötä eri organisaatioiden, julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin yhteistyönä. Ja tuossa on myöskin jaettu tätä kehittämistä eri sektoreihin ja Annakin tuossa viittasi tähän ikäihmisten Popster-työryhmän työskentelyyn. Laaja-alainen työskentely ja yhteistyö on siinä toteutunut ja työryhmä on omat näkemyksensä ja esityksensä sitten ikäihmisten palveluista jo antanut. Popster-hanke hankkeena on aika niin kuin loppusuoralla ja itse asiassa tänään on alkamassa meidän maakunnassa laajat Popster-hankkeen niin kuin järjestämät tämmöiset kuntakierrokset. Taitaa olla toi Koillissuunta Kuusamontien varressa tänään niitä alueellisia tapahtumia parikin kappale. Painopisteenä on tietenkin ja tavoitteena, mitä on julkilausuttu myöskin se, että tosiaankin nämä ennaltaehkäisevät ja kuntien
hyvinvointitekniset ja logistiset palvelut tukee sitten myöskin sitä yhteisöllisyyttä ja näitä sosiaali- ja terveyspalveluita. Auttaa myöskin siinä kotona asumisen tavoitteissa ja toimintakyvyn ylläpitämisessä. Popster on työskentely on pidetty hirveän läpinäkyvänä ja toivoisin, ketä kiinnostaa ja toivottavasti kiinnostaa ainakin meidän maakunnan paikallisia, niin tutustukaa tässä vaiheessa viimeistään. Siellä on hyvin paljon tuotettua erilaista materiaalia ja tosiaankin näitä tapahtumia, mihin pääsee keskustelemaan mukaan, niin on runsain mitoin sitten tarjolla. Muutosagentin tehtävä on ollut tässä Popster-työskentelyssä ollut erityisesti olla mukana siinä kehittämässä asiantuntijana olla ikäihmisten työryhmässä. Olen tehnyt sitten erilaisia sitä työskentelyä täydentäviä ja helpottavia selvityksiä ja osallistanut myöskin oman työni kautta vanhusneuvostot mukaan tähän työskentelyyn. Tämä osallisuus sitä kautta on myöskin toteutunut tässä hankkeessa. Ja myöskin tehdään jonkun verran sitä niin sanottua yhdyspintatyöskentelyä. Olen ollut niissä mukana eli integroimassa sitten näitä eri työryhmiä ja niiden tekemisiä toisiinsa. Tätä kehittämistä johdetaan ja ohjataan tosiaankin tietoon perustuen. Ja meillä on tosi hyvää tietoperustaa, vankkaa tietoperustaa myöskin tämän Popster-hankkeessa huomioituna ihan erikseen ja paljon tuotettua erilaista tietoa. Eli tietenkin ne perustuu aika pitkälle erilaisiin kansallisiin rekistereihin ja tutkitaan paljon väestökehitystä eri alueilla, palveluiden käyttöä ja toki niiden kustannuksia. Ja THL on tietenkin ollut tässä varsin erityisesti myöskin tukena ja julkaisi juuri muun muassa näitä vanhuspalvelulain seurannan tuloksia meidän yhteiseen käyttöön. Me pystytään kyllä aika paljon hyödyntämään myöskin asiakasrakennetta ja palveluiden käyttäjistä tietoa sitten myöskin tuon RAI-tiedon ja RAIn pohjalta. Meidän maakunta on maantieteellisesti iso, niin kuin näette, iso kartta. Meillä on paljon kuntia, meillä on eniten kuntia muihin maakuntiin verrattuna. Ja meidän väestön elin- ja asuinympäristöt vaihtelee, niin kuin näette tuossa kuvauksessa. Sosiaali- ja terveyspalveluissa, erityisesti lähipalveluissa ja kotiin vietävissä palveluissa täytyy tosiaankin miettiä tätä alueiden erilaisuutta ja paikallisia tilanteita. Jos karkeasti jakaa tosiaankin, niin meidän yli 400 000 väestöstä noin 60% asuu tämmöisillä kaupunkialueilla. Sitten maaseudun paikalliskeskuston vaikutuspiirissä noin vajaa 20%, mutta ihan sillä ydinmaaseudulla jopa kuitenkin 23%. Ja ikäihmisiä kun tarkastellaan, niin on kuitenkin niin, että 80% yli 65-vuotiaista asuu ihan 20 kilometrin päässä näistä paikalliskeskittymistä, palvelukeskittymistä. Mutta iso kysymys tulee olemaan ja pohditaan nyt ankarasti tietenkin sitä, että miten se kotona asuminen tuetaan sitten niille 20%, joilla on sinne palveluiden äärelle pitkä matka. Sitten on erilaisia hyvinvointiin liittyviä indikaattoreita, mittaritietoja meistä pohjoispohjalaisista. Tuohon kokoisin semmoisia muutamia asioita, missä me niin kuin ollaan, ehkä poiketaan jonkun verran keskimääräisistä muiden maakuntien asukkaista. Voimavaroina meillä varmaan ikäihmisillä täällä on, että hienoa on, että meillä ikäihmiset kokee elämänlaatunsa hyväksi. Ollaan aktiivisia osallistumaan järjestötoimintoihin erityisesti. Ja se, että täällä on, koetaan, että on turvallista elää ja luottamus sen oman kunnan päätöksentekoon on varsin korkea. Meillä on haasteita terveyteen ja palvelutarpeisiin liittyen. Eli meillä on suuret sairastavuusindeksit, keskimäärin 121,5. Vaihteluväli tietenkin on aika iso, että alle 199, mutta jopa tuonne 161. Sama välittyy tietenkin sitten sinne näihin kaiken kaikkiaan näihin tarvekertoimiin. Ja sittenhän tämä näkyy myöskin näissä terveyteen liittyvissä indikaattoreissa, muistiongelmien kokemisessa, arjen ja kotiaskareiden parissa, sekä sitten varmaan kasvavana ja nytkin semmoisena niin kuin terveyspalveluiden tarpeena. Tässä on sitten kuvausta, grafiikkaa. Siinä on meidän maakunnat ja tässä on kuvattu tätä palvelurakennetta näillä strategisilla mittareilla, joka meille varmaan kaikille on hyvin tuttua sitten vertailla ja katsoa tätä näin.
me ollaan varmaan niin kuin maakuntavertailussa keskimääräisiä, 91% asuu kotona, säännöllisen kotihoidon piirissä noin 15%, omaishoidossa kattavasti noin 6% yli 75-vuotiaista. Mutta että meillä on selkeä tämmöinen palvelurakenteen kehittämissuunnitelma ja yhteinen tavoitetila luotu tähänkin. Ja oleellista, kun huomaatte tuossa noin kuinka paljon palvelurakenne vaihtelee kunnioittain, niin mennään myöskin sinne numeroiden taakse, että mitä se sitten tarkoittaa. Pitää saada tarkempaa tietoa siitä asiakastarpeesta ja sitten, että millä tavoin palvelut on tänä päivänä järjestetty. Tässä on sen Popster-ikätyöryhmän ehdotus näistä rakenteellisista tavoitteista sen järjestämisen näkökulmasta vuoteen 2030. Että edettäisiin systemaattisesti sitten tätä kohden. Tavoitellaan sitä, että suurin osa, 94%, asuisi kotona itsenäisesti. Kotihoito kohdentuisi ehkä nykyistä tarkemmin, selkeämmin, mutta myöskin niin, että kotihoidon turvin on myöskin mahdollista asua sitten siellä kotona. Eli kotihoidon kehittämistä vaaditaan tosiaankin paljon kotikuntoutusta, jotta tämmöinen palvelurakenne ja sen toteutuminen on mahdollista. Ja tämä tarkoittaa käytännössäkin esimerkiksi sitä, että se kotihoidon saatavuus ympärivuorokautisesti, että se taattaisiin sitten kaikilla meidän maakunnan alueilla. Popster on myöskin pohtinut sitä nykytilaa monella eri tavalla ja niin kuin luonut muun muassa tämmöisen listauksen nykytilan kehittämistarpeita. Ja näähän niin kuin antaa sitä osviittaa ja suuntaa sille, että mitä tässä IET-O-kärkihankkeessa, mihin asioihin tulisi niin kuin täältä Pohjois-Pohjanmaan näkökulmasta paneutua. Tärkeää on, että asiakkaat, läheiset ja kuntalaiset, heidän vaikuttamisen mahdollisuus niin kuin näiden palveluiden kehittämiseen, sitä tulee niin kuin edelleen lisätä ja systematisoida. Me ollaan menossa kohti tämmöistä monimuotoisuutta, yksilöä enemmän kohtaavaa ja korostavaa palvelua. Me ollaan todettu, että on tärkeää mahdollistaa ympärivuorokautisesti tämmöinen yhteyden saanti. Se myöskin luo turvaa ja luottamusta tähän meidän sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmään. Painopiste tässä palvelujärjestelmässä pitäisi olla siinä hyvinvoinnin edistämisessä, ja tämä todellakin edellyttää sitä vahvaa yhteistyötä sitten kuntien ja muiden toimijoiden kanssa. Yhdenvertaisuus ja millä tavalla se luodaan on tietenkin keskiössä tässä uudessa sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisessä. Et sitä yhdenvertaisuutta luovat osaltaan tämä yksi yhteinen palvelurakenne, sen tavoitteet, kriteerit, asiakasmaksut muun muassa. Mutta että palveluiden saatavuutta, tätä monimuotoisuutta ja yksilöllisyyttä, sitä voidaan myöskin vahvasti kehittää ja tuoda myöskin näillä teknologisilla ratkaisuilla mahdolliseksi. Se, että tänne on kirjattu, että me siirryttäisiin hoitamisen kulttuurista tämmöisen arjen avustamisen kulttuuriin, se on hirveän helppo tuonne kirjata, mutta oikeasti kun me mietitään sitä asiaa, niin se on iso vaativa asenteellinen muutos koko tässä meidän järjestelmässä, niin meidän sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille kuin sitten meidän väestöllekin. Asumismuotoja täytyy kehittää ja moninaistaa, että se on myöskin katsotaan olevan osa sitä kotona asumisen tukemista. Ja omaishoitoperheitä, että heitä niin kuin kohdattaisiin yhä enemmän yksilöllisemmin, ja siellä tulisi niitä yksilöllisiä räätälöityjä ratkaisuja, että ne paremmin sitten tukisi myöskin sitä omaishoitajien jaksamista. Perhehoidon asemaa halutaan vahvistaa ja myöskin vakiinnuttaa tässä meidän palvelujärjestelmässä, että siihen uskotaan myöskin paljon. Mutta nämä uudet rahoitusmallit, mitä me tämän sote-uudistuksen myötä saadaan, niin ne mahdollistaa jatkossa myöskin yksilöllisemmän asiakassuunnitelman ja näiden erilaisten niin kuin räätälöityjen palveluratkaisujen toteutumisen. Näin ainakin pitäisi meidän uskoa. No sitten tässä Popster-hankkeessa on niin kuin vahvasti ajateltu myöskin sitten niin, tässä on ollut niin kuin tietenkin kovat taloudelliset tavoitteet, tässä on ollut tämä menokasvun puolittaminen tulevaisuudessa semmoisena niin kuin pohja-ajatuksena. Ja tässä on niin kuin esimerkinomaisesti vain ja luonnosvaiheessa oleva esitys siitä, että miten koko
tässä sosiaaliterveydenhuollon järjestelmässä, miten tämä katsotaan, miten tämä toteutetaan niin, että peruspalveluita vahvistetaan, ne sujuvat ja hoitoketjut on niin kuin mahdollista. Ja palvelurakenne olisi tämmöinen avohoitopainotteinen, kotona asumista tukeva. Ja että kuntoutuspalvelut nostettaisiin sieltä keskiöön. Niin tämä vaatii sitten tosiaankin tätä yhteen katsomista eri palvelualueiden tai palvelukokonaisuuksien kesken. Ja se on myöskin tämän osaamisen ja kaiken kaikkiaan näiden resurssien tämmöistä uudelleen ohjaamista. Mutta todellakin niin tämä on ihan vielä niin kuin tässä työstetään kovasti tältä osin tätä laskentaa, mutta tahtotilaa ja se ajatus on ollut tässä yhdessä katsoa myöskin sitä, että miten ikäihmiset niin kuin saadaan asumaan kotona ja mitä toimenpiteitä se, mitä kehittämistä se vaatii. Ja tällä I&O-kärkihankkeella ja tällä tekemisellä on niin kuin mahdollista myöskin tukea tätä rakennemuutosta tästä taloudellisesta näkökulmasta. No ollaanko vielä sitten 2019 ikäystävällisessä Pohjois-Pohjanmaalla? Ei ehkä varmaan olla, mutta tätä kohden ehkä tässä nyt sitten tavoitteellisesti ja systemaattisesti edetään. No mitä se sitten niin kuin voisi olla? Meillä on näitä palveluita kunnissa kehitetty erilaisten hankkeiden kautta monella eri tavalla. Ja selkeästi siellä niin kuin näkyy, että näihin palveluihin ja ikäihmisten arkeen on tullut enemmän mielekkyyttä ja on tullut erilaisia aktiviteetteja osaksi näitä sosiaaliterveydenhuollon palveluita. Mutta meidän pitää yhä enemmän asiakkaiden, läheisten ja kuntalaisten vaikuttamisen mahdollisuuksia näiden palveluiden kehittämiseen systematisoida. Sosiaaliterveydenhuollon ammattihenkilöiden osaamista on vahvistettu gerontologiseen hoitoon ja kuntoutumista edistäviin toimintamalleihin. Mutta palveluiden laadun ja vaikuttavuuden arvioinnissa ja johtamisessa meillä on vielä aika paljon tosiaankin tehtävää. Me ollaan sinne toimintasuunnitelmaan luotu tämmöinen tavoite, että nyt tässä kärkihankkeen puitteissa luodaan se kotona asumista tukeva yhteensovitettu palvelukokonaisuus. Ja vielä siellä ohjaavana ajatuksena on tämä pohjoispohjalaisen ikäihmisen kotona asuminen, se oman näköisen elämän, omien arvojen, oman elämäntyylin niin kuin kunnioittaminen ja toteuttaminen ja myöskin sitten tämän tarvitun tuen ja palvelun järjestäminen. Ja tätä meidän kehittämistyötä on tosiaankin näihin kolmeen osa-alueeseen nyt sitten jaotettu. Eli puhutaan tästä keskitetystä tai asiakas- ja palveluohjauksen kehittämisestä, hyvinvointia edistävistä palveluista. Sitten kotihoidon sisältöä tullaan uudistamaan, monipuolistamaan. Sitä kautta me saadaan palvelurakennetta kevennettyä muun muassa ja omais- ja perhehoitoa vahvistaa. Ja todellakin ollaan tätä tavoitetta vähän jalostettu pitemmälle osatavoitteiksi ja vähän visualisoinut. Tässä olen tätä meidän yhteistä viitekehystä, missä meillä on tosiaankin tärkeä se kuntien jäävän hyvinvointityön tunnistaminen ja niiden verkostojen tunnistaminen, mutta sitten myöskin vieminen tähän uuteen rakenteeseen. Ja että meillä olisi yhtenäiset asiakaslähtöiset sosiaali- ja terveydenhuollon palveluprosessit, ja sitä varmaan tällä keskitetyllä tai asiakas- ja palveluohjauksella pystytään sitten edesauttamaan. Ja niin kuin Anna tuossa mainitsi, niin ollaan ajateltu niin, että se yhteinen käsitteistö, arviointimenetelmä ja mallirakentus osittain myöskin täältä RAIn hyödynnettäisiin RAI-arviointia ja se sitä kautta sitten saataisiin toteutettua. Jotta meidän kotihoito olisi toimivaa, niin se on myöskin sitten kuntouttavaa. Eli siellä on asiakkaan itsenäisyyden tukeminen keskiössä. Ja hyödynnetään tätä tietoa hyvinkin laajasti niin yksilötasolla kuin sitten tietenkin tämän koko järjestelmän kehittämisen tasolla. Akuuttitilanteisiin pystytään vastaamaan ympäri vuorokautisesti. Tämä vaatii henkilöstöltä kautta linjan varmaan sosiaali- ja terveydenhuollossa, mutta myöskin kotihoidon henkilöstön osaamisen, se osaamisprofiilin uudentamisen. Ja että meillä olisi niin kuin tosiaankin kaikenikäisille se etä- ja lähiomaishoitajuuden tukimalli yhteinen. Siinä hyödynnetään myöskin teknologiaa, eli omaishoitoperheet hyötyvät sitten myöskin siitä osaamis- ja palvelukeskusten kautta. Erityiskysymyksenä meillä siellä on tämä muistisairaan omaishoito ja sen tukeminen ja tämä perhehoidon lisääminen ja vakiinnuttaminen.
Me ollaan lähdetty pohtimaan sitä asiaa myöskin siitä näkökulmasta, että meillä on hyvinkin paljon sitten yhteisiä hyviä käytäntöjä ja sitten erikseenkin meillä on niinku tunnistettu näitä hyviä käytäntöjä meidän maakuntien organisaatioiden alueilla. Palveluita on kehitetty osassa maakuntaa hyvinkin systemaattisesti. Mutta sitten, ja meillä on erilaisia kehittämisen foorumeja, nekin tulee tietenkin tarkasteluun nyt sitten tässä uudessa rakenteessa. Että ollaan vähän niin kuin tutustuttu organisaatioina toisiimme ja myöskin näiden palveluiden ja hyvien käytäntöjen kautta käyty sitä keskustelua. Sitten me ollaan lähdetty vähän miettimään, että miten me ryhdytään sitten toimeen, muutosta tekemään ja sovittu, että me hankkeistetaan tätä sisäistä kehittämistyötä, mikä toteutuu sitten niin kuin eri toimijoiden ohjaamana ja sovittu niin, että meillä on vastuuorganisaatiot, jotka ympärilleen muodostavat tämmöisiä kehittämistiimejä eri puolilta maakuntaa, osallistaen myöskin henkilöstön, osallistaen myöskin sitten asiakkaat tähän mukaan. Ja on tätä organisoitumista tässä viedään koko ajan sitten eteenpäin ja vahvasti tuon toimintasuunnitelman viitekehyksen ohjaamana. Toimintasuunnitelma on varmaan elävä ja tämä tässä muuttuu. Me keksitään yhdessä uusia tapoja kehittää ja viedä tätä asiaa eteenpäin eri tavalla. Mutta että yhtä kaikki, niin sekin hyvin tärkeää, että me niin kuin jaksetaan olla kaikki yhdessä innolla tässä sitten mukana. Että se hyvä fiilis, mikä nyt tässä alussa, minkä mä oon aistinut, niin jatku sitten ihan sinne loppuun saakka. Sitten pohdin vähän sitä, että miten se RAI-tieto tukee tätä meidän kehittämistä täällä Pohjois-Pohjanmaalla. Tuossa Anna jo vähän niin kuin avasikin, että meillä aika kattavasti Oulun kaupungilla on tietenkin pitkä perinne ja myöskin muutamilla muilla meidän maakunnan organisaatioilla käyttää RAIta. Tuossa näkyy vähän niin kuin arviointiin lukumääränä ja sitä, että kuinka laajasti tämä on käytössä. Ja laskin tuossa, että koko Suomen RAI-arvioinnista on täällä Pohjois-Pohjanmaalta tehty noin 8% kaiken kaikkiaan. Pikkusen vähemmän tuossa 2016. Mutta todellakin niin meillä on kiinnostusta usealla organisaatioilla kunnilla niin kuin ottaa tätä tässä lähitulevaisuudessa käyttöön. Ja aikaisemminkin on ollut jo suunnitelmia sen suuntaisia. Ja huikea hienoa on se myöskin, että THL:kin on ajan hermolla ja kehittänyt sitten tähän maakunnalliseen rakenteeseen, kun me näitä tietoja tarkastellaan, niin sitten myöskin järjestäjätietokantaa ja uusia tämmöisiä tietotuotteita. Mutta että nytkin pystytään aika hyvin katsoa ja tosi mielenkiintoista katsoa vähän niin kuin sitä palvelua ja palveluiden laatua, asiakasrakennetta. Ja se on niin kuin pohjana myöskin osittain sille yhtenäisyyden varmistamiselle. RAIn käytössä meillä on varmaan eri asteista osaamista tosiaankin johtuen siitä kokemuksesta. Mutta tavoitteena on tietenkin muodostaa myöskin tämmöinen osaamisverkosto tähän maakuntaan, tukea sitten niitä tähän mukaan tulevia myöskin. Ihan muutamia esimerkkejä, mittariesimerkkejä tähän sitten otin. En laittanut organisaatioita tuohon, niin kuin selkeästi näkyviin noi tähtimerkit tarkoittaa tätä koko Suomen arviointia tai asiakasrakennetta siinä vasemman puolimmaisessa kuvassa. Ja tähän kertoo tietenkin nyt sitä, mikä me nyt tiedetään ja on tunnistettu muidenkin mittareiden kautta, että meillä kotihoidossa esimerkiksi tämä asiakasrakenne vaihtelee. Ja osittain se kertoo myöskin siitä, että me palvelun järjestämisen tavat on vähän eri tavalla halunnut vastata sitten näihin arjen ja toimintakyvyn vajeiden haasteisiin. Haluan sitten myöskin muistuttaa siitä, että me muistettaisiin aina, että kotihoidon asiakkaiden arkisuoriutuminen ja toimintakyky on varsin hyvä. Ja että ne kotihoidon tarpeet liittyy monesti niihin arjen askareisiin ja siinä selviytymiseen. Mutta että kuinka hirveän tärkeää meidän on tukea sitä arkisuoriutumista ja siinä sitä itsenäisyyttä. Et meillä on tosiaankin paljon tietoa palveluiden piirissä olevista. Ja me voidaan hyvin vaikka sen tämänkin tiedon avulla seurata myöskin sitä siirtymistä, eli sieltä kotihoidosta esimerkiksi sinne ympärivuorokautiseen hoitoon. Mutta me tarvitaan yhä enemmän tietoa palveluiden piiriin pyrkivistä ja niiden ihmisten niin kuin haasteista ja toimintakyvystä. Koska se on myöskin se iso taloudellinen kysymys, mikä todentuu sitten
jatkossa. Ja tarvitaan tosiaankin tietoa palveluohjauksen vaikuttavuudesta. Tänäänkin me varmaan kuullaan tästä hyviä esimerkkejä, miten on ajateltu tässä hyödynnettävän tätä RAI-tietoa. Sitten siellä on tietenkin se valtava määrä tätä laatuindikaattoreita ja pohdin tätä asiaa sen osallisuuden ja turvallisuuden näkökulmasta. Ja ihan niilläkin otsikoillahan sieltä tosiaankin tietokannasta, vertailutietokannasta löytyy tietoa. Ja ainakin tuossa osallisuuden osalta, niin kun tuossa on noin meidän maakunnan organisaatiot ja voi verrata siihen koko Suomeen, niin kovasti siinä on niin kuin vaihtelevuutta. Että tämä herättää meille kyllä varmasti mielenkiintoisia keskusteluita. Ja mitä itse aina yhä enenevässä määrin, niin sitä ulkoilua nostaisin tuonne keskiöön, mikä on kyllä tosiaankin huomattu laajasti muuallakin. Ja ulkoilu lähiympäristössä, missä esimerkiksi tämä meidän Pohjois-Pohjanmaa tarjoaa aivan huikeat mahdollisuudet. Ja sitten pohdin tuossa toisen kuvan, kun rakensin, että meidän pitäisi varmaan miettiä sitä ja tarkastella näitä niin kuin eri indikaattoreita myöskin yhdessä, että löytyykö tapaturmien ja päivystyskäyntien ja näiden erilaisten hoitokäytäntöiden välillä sitten myöskin yhteyttä ja tulisiko näitä tarkastella myöskin sitten yhdessä. Mutta kaiken kaikkiaan tällä RAI-tiedolla voidaan tosiaankin arvioida tätä IET-Åkerkin-hankkeen hankkeessa kehitettyä toimintamalleja, kuinka laadukkaita meidän palvelut on ja vaikuttavia. Ja vielä haluan muistuttaa teille ja kannustaa ja innostaa siihen. Osallistukaa, seuratkaa, mitä tämän kärkihankkeen puitteissa tapahtuu Pohjois-Pohjanmaalla. Moni teistä on mukanakin sitten siinä. Meillä on tämmöistä sähköistä viestintää, on kotisivut. Sieltä voi antaa mulle suoraa palautetta. Tai sitten ottaa muilla tavoilla yhteyttä minuun. Mutta ollaan tietenkin somessa ja toivotan, että kovasti keskusteltaisiin sitten yhdessä myöskin näistä asioista. Omalta osaltani kiitän ja onko joku mahdollisuus vielä kommenttiin tai kysymykseen minulle myös? Joo, meillä on aikaa kyllä. Kyllä ottaa Ritalle. Nyt on hyvä tilaisuus esittää kommenttia ja kysymystä näistä aiheista. Kiitos Rita oikein hyvästä alustuksesta. Tuleeko mitään tässä kohtaa? Tuli tiukkaa tietoa ja pakettia näistä teidän maakuntaa ja tietysti koko valtakuntaa koskevista ajankohtaisista asioista. No, aamukankeutta vielä selkeästi havaittavissa. Mä ehkä yhden asian haluaisin kysyä. Tuossa ihan hyvin esititkin tuossa lopussa. Mä tuossa kuuntelin ja näitä hienoja tavoitteita aina asetetaan ja siellä teillä tosiaan oli tämä, kun nyt ollaan tämän osallisuuden ja asiakkaan itsensä mukana olemisessa, että se oli se, monessa kohtaan tulee tätä, että kuinka paljon, tai että halutaan, että sitä lisätään ja sitten sä näytit näitä, että kuinka paljon RAI-arvioinnissa ja siellä sitä vaihtelua oli, että jos sä vielä ihan noin niin kuin oman tuntumasi siitä, että mikä tilanne on tällä hetkellä, että kuinka paljon sitä käppiä on niihin tavoitteisiin vielä kurottavana kiinni? No varmaan sitä on, että mä luulen, että ne organisaatiot ja vaikka kotihoidon yksikökin, jotka on kiinnittänyt siihen systemaattisesti huomiota ja tunnistankin sieltä muutamia tämmöisiä organisaatioita, niin ne on saavuttanut niissä ihan hyviä tuloksia ja ovat varmaan ihan tavoitetasollakin. Mutta että sitten sehän on niin ja kehittämisessä, että siihen mihin kiinnitetään huomiota, niin se niin kuin kehittyy ehkä siinä ympärillä vähän muutakin, mutta että siihen varmaan kiinnitetään nyt huomiota ja osassa organisaatiossa, jos katsoo numeerisesti, niin oltiin aika kaukana vielä mutta en usko, että kukaan kieltäisi asian tärkeyttä. Se on hyvä. Onko täällä, tuleeko yleisöstä ajatuksia tämän asian tiimoilta, miten teillä toteutuu se asiakkaan osallisuus ja osallistuminen siihen omaan hoitoonsa, niin ihan oman hyvinvointinsa ylläpitämiseen plus sitten näiden palveluiden kautta. Onko teillä jotakin omia kokemuksia, kuinka hyvin tai huonosti asiat ovat? Kukaan ei rohkene avata sanaista arkkua. Matti, ole hyvä. No niin, kiitos Rita. Mä haastan poimimaan sieltä jotakin hoitotyön kannalta merkityksellistä.
mitä odotat, mikä sun oma käsityksesi on, että tässä ikiomat kärkihankkeessa ja sitten sen pohjois-pohjoismaalaisessa Popsterissa, mikä niistä muutoksista, joita nyt ollaan tekemässä ja saamassa aikaan, on lupaavinta tämän päiväisen aiheen näkökulmasta, siis asiakkaan osallisuutta, vaikkapa sen ulkoilun tai turvallisuuden edistämiseen. Et joku, joka sykähdyttää ja tuntuu siltä, että ton kun ainakin saisi onnistumaan, niin sitten täällä osallisuus ja turvallisuus olisi paremmassa jamassa. Koska sehän sitten pitää täällä kentällä toteuttaa. No, tuokin just esimerkki, mikä tässä tuli esille, että asiakkaat voisivat niinku ihan sanoa ja kokea sen, että he on saanut olla niinku suunnittelemassa ja sitä omaa, ovat olleet vaikuttamassa omaan asiakassuunnitelmaan tietenkin ja myöskin sitten tekemässä myöskin sitten valintoja siihen liittyen ja itse aktiivisena myöskin sitä toteuttamassa, että se asiakaskokemus, mikä sitten toivon, että se muuttuu ja se sykähdyttäisi minua aivan erityisesti. Ja sitten henkilöstön näkökulmasta toivoisin, että kun me ollaan tätä yhteistä kehittämistyötä viety eteenpäin, niin henkilöstöllä olisi semmoinen niin kuin varmempi tunne siitä omasta osaamisesta, tai sitten niin, että heillä on se tunne siitä, että heillä on niin kuin ympärillä laaja joukko muita sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisia, joita on helppo konsultoida, joiden kanssa on yhteinen kieli ja käsite ja yhteinen tavoite. Eli se, että se kotihoito kokisi todellakin olevansa osa moniammatillista tiimiä, ja se tuo sitten näille henkilöille myöskin sitä työhyvinvointia, ja joka varmaan näkyy ja toivottavasti näkyy pienenevinä sairauspoissaoloina ja sen hyvänä työkykynä. Että ne sykähdyttäisi. Jos nämä kaksi toteutuisi, niin olisin erittäin onnellinen ja iloinen. Hyvä, kiitos. Tähän on hyvä päättää tämä keskustelu. Tämä mankaa korvan taakse.